Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset. HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan, kun sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissanristiäiset, juhannuspippalut, pullamunkit, sun muut ohjelmaan kuulumattomat asiat. Koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on, kyllä sir, haluatko, että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin. Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausi erissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta. No niin, Original Cast. Tänään meillä on vähän erikoisempaa castia tiedossa, nimittäin meillä ei ole ketään niin sanotusti tunnettua vierasta tai ketään kukaan sitä aikaisemmin ollut. Eli mä pikkusen esittelen nämä kaksi herrasmiestä tähän heti alkuun. Roni on tässä mun oikealla puolella ja Riku on täällä alempana. Roni ja Riku on molemmat mun HC-valmennettavia, eli ne on mun valmennuksessa ollut tässä pitkän aikaan. Ja minkä takia nämä kaksi herrasmiestä täällä on, niin nämä molemmat herrasmiehet, heillä on oma pitkä polku ollut tässä. Heillä on menneisyys sellainen, että te olette molemmat ollut erittäin vahvasti läskejä. Mä en edes käytä sanaa ylipainoa. Mä haukun teet läskeiksi, entisiä läskikasoja. Ja tässä käydään vähän läpi asioita, niin kuin, että mikä teillä on tapahtunut? Teillä on tapahtunut jonkinnäköinen klikki päässä, koska se mitä te olette molemmat tehnyt, se muodonmuutos ja se elämäntapamuutos ja se mentaalinen muutos on siis uskomatonta. Eli te ette vaan kokeillaan vähän laihduttaa, vaan siellä on selvästi joku klikki tapahtunut päässä. Ja lähdetään vaan avaamaan, niin kuin, että mikä on teitä johtanut joskus aikoinaan siihen pisteeseen, että olitte aika vahvasti ylipainoisia. Mikä sen klikin aiheutti, että te haluatte tehdä sen muutoksen ja miten te olette tässä niin kuin tavallaan muuttunut ihmisenä ja mitä kaikkea tässä on niin kuin taustalla. Eli teillä on molemmilla hieno elämäntapamuutos, hieno fysiikkamuutos ja katsotaan vähän, haastatellaan teitä tässä tänne teidän polun suhteen. Ja aloitetaan vaikka Rikusta aluksi. Eli Riku, sä olit 20-vuotias, eikö niin? Joo, toukokuussa 21. Ja pahimmillaan, kun sä olit lihavin, niin paljonko sä painoit? Joku 120-130 kiloa suunnilleen. 120 kiloa oli silloin, kun katsoin ekaa kertaa painoa, kun olin käynyt hetken salilla. Okei. Ja
Olitko sä aina lihava lapsesta asti vai lihoitko sä yhtäkkiä jonkun syyn takia? Miksi sä niin kuin olit lihava? No aika lailla lapsesta asti silleen ylipainoinen, mutta sitten se vähän paheni tietty tuossa, kun oli vähän huonoja elämäntapoja ennen, tai kaksi vuotta sitten suunnilleen, joi tosi paljon ja käytti paljon kaikkia päihteitä, niin sitten siinä lihoin samalla vähän ekstraa sitten, mutta aika lailla aina ollut ylipainoinen niin kuin lapsesta asti. Okei, entäs Roni, olit sä Roni, paljon sä pahimmillas painoit? No, mä painoin joku 122 suunnilleen 2019. Ja mä en ole aina ollut ylipainoinen. Pelasin foodista joku 12 vuotta, niin mä olin silleen normaalipainoinen suunnilleen, tai silleen normaalikokoinen. Ja sitten siinä kun mä täytin 18-19, niin löysin emännän ja sitten se putis vähän niin kuin hiipu siitä pikkuhiljaa. Ja sitten tuli niitä Netflix ja chilli. Ja sitten katsottiin, niin kuin, tai syötiin melkein joka päivä tai herkkuja. Ja mä lihoin eka joku 20 kiloa. Et mä painoin joku 70 kiloa, 75 kiloa suunnilleen, kun mä tapasin mun emännän. Ja sitten siinä parissa vuodessa niin paino nousi sinne 98 puoleen suunnilleen. Ja miksi sitten... Sä aloitit treenaamaan ja laihdutit siinä välissä vähän sen, eikö niin? Joo, mä palkkasin, tai mulla tuli Facebookissa vastaan Vatasen asiakkaan muodonmuutos, ja sit mä olin silleen, että vittu, että mä haluan kans tehdä, ja sit mä tiputin 3 kuukaudessa sieltä 98 puolesta, 81, sit meidän valmennussuhde loppu, ja sitten mä jatkoin siitä vielä itsekseen niin kuukauden. Sitten mä tiputin 78 puoleen. Ja sitten mulla meni nivelsiteet. Niin sit mä en kahteen viikkoon pystynyt niin varaa yhtään painoa jalalle. Sitten mä ajattelin, että no mä nyt lepään pari viikkoa salilta. Ja sitten kuukauden jälkeen mä pystyin kävelemään suht normaalisti. Sitten mä ajattelin, että no ei mitään, maanantaina mä menen takas salille. Alkaa jatkua niinku grindia. No 4 vuotta myöhemmin 40 kiloa tullut lisää painoa ja sit mä olin silleen, että vittu. Painoin se 122 kiloa ja sit mä otin suhuista. Että... Ja miksi meni niinku vituiksi sen valmennuksen jälkeen, että sä pääsit hyvän starttiin ja saat sen käyntiin? Ja oliko sulla vaan niinku, että sulla ei ollut auktoriteettia siinä ohjaamassa, annossa itsellesi vaan siimaa vai oliko sit niinku, mikä siinä, oliko se vaan niinku mukavuuden halusta ja ei ollut motivaatiota? Mikä osaat sanoa, miksi se niin kuin paheni tavallaan vielä siitä? No se oli varmaan se mukavuuden halu, ja se aloittaminen se on niin kuin vaikeaa. Että aina mä ajattelin, että maanantai mä aloitan, ja sitten maanantai tuli no ensi maanantaina sitten. Sitten oli vaan niin vaikeaa aloittaa, ja piti saada joku potkia perseelle. Ja sitten meillä alkoi valmennussuhde. Mä muistan sen, kun sä itse asiassa tulit mulle, ja sä et paukutellut henkseleitä, että monet sanoo, että joo, mä oon valmis tekemään sitä, tätä ja tota, ja kaikki on aina kovia puhumaan, mutta kun pitää tehdä, niin se tekeminen jääkin vähän vähälle, ja sä et puhunut, sä vaan olit silleen, että mä haluan ottaa valmennuksen, ja mä muistan sen tosi tarkkaan, ja sit jossain vaiheessa mä vaan katsoin, että mitä helvettiä, että tää äijä muuttuu niin kuin uskomatonta vauhtia, niin kuin, että se, mä olin häikänyt. Ja jossain vaiheessa mä muistan, mä joudun jopa kysyä sulta, Roni, mä en tiedä muistaa sitä, mä joudun kysyä sulta, että kun sä kehityt lihasmassallisestikin niin hyvin, että mä kysyin, että Roni, nyt sun täytyy olla rehellinen, että ootko ottanut jotain steroideja tähän käyttöön? Mä joudun jo niin valmentajana kysyä sitä kysymystä, niin kuin, että sit sä vaan, että ei, ja mä sanoin, no okei. Okay. Muista tätä, kun mä kysyin. Muista. Ja mä muistan sen, silloin mä niin kuin otin suun yhteyttä, niin mä olin koirankaan lenkillä, ja mä niin kirjoitin sulle snapissa viesti, kun mä näin jonkun, että sä etit, niin kuin, tai että sulla on valmennuspaikkoja auki, niin sitten mä kirjoitin sulle viestiä sinne. Kyllä mä silloin mä epäröin itteni, että mietin, että vittu, että kun sulla oli siellä niinku minimivuosi, niin sitten mä epäröin, että jos mä jaksan vaan 3 kuukautta, mä mietin, että vittu, että jos mä jaksan vaan se 3 kuukautta. Ja sitten mä ajattelin, no fuck it, että mä maksan sitten sen vuoden ja mä oon niin pitkä kuin mä oon. Ja sitten tuli tuloksia niin nopeasti ja sitten se vaan motivoi entistä enemmän ja sitten mä oon nyt ollaan oltu se 4,5 vuotta.
Joo, mä tää on hauska. Roni siis on niin analyyttinen tyyppi, silloin aina niin kuin, että viikkoraportti, sit se lukee niin kuin 200 jotain, en tiedä, tällä hetkellä. Että se niin kuin, joka viikko raportoi niin aina sen lukemalla, niin kuin monesko viikko on menossa tätä valmennussuhdetta. Mones viikko meillä nyt on, muistat sä? Huomenna. Mä laitan raportin 242. 242 viikkoa ollaan tehty yhteistyötä. Roni siis muuttui ensimmäiseen, mitähän meillä meni, semmoinen 10 kuukautta oli ehkä eka sellainen niin kuin kunnon painon pudotusvedätys varmaan. Me tehtiin hitaasti ja yritettiin nauttia siitä treenaamisesta, ei mitään semmoista revittelydiettiä, vaan se vaan meni eteenpäin kaikessa rauhassa otettiin ja se oli niin kuin se isoin muodonmuutos painon puolesta. Ja sen jälkeen me ollaan Ronin kanssa niin kasvatettu vähän lihasmassaa, sitten taas pikkusen polteltu ylimääräisiä kiloja, taas kasvatettu lihasmassaa ja sitten Roni on tavallaan pysynyt tiivissä kunnossa ja vaan kasvanut ja nyt tähän Roni näyttää jo niin kuin aika bodarille tällä hetkellä, että siis Roni, mä voin sanoa, haluan vielä tähän sanoa, mä oon sanonut tämän monta kertaa, mutta sä oot motivoinut siis tuhansia ihmisiä, että oon ylpeä siitä, että sä et ole vaan tehnyt itsellesi muodonmuutosta, vaan moni ihminen on katsonut, että ei helvetti, että onko toi oikeasti mahdollista. Ja sitten niin vielä naturaalina, niin kuin, että se on niin kuin monet ihmiset sanoo, että tämä on hurjimpia muodonmuutoksia, mitä on elässä niin kuin nähnyt, mitä sä oot tehnyt. Et mä haluan sanoa, että oon ylpeä siitä, mitä sä oot tehnyt, ja mä haluan vielä kiittää, että on ollut mahtavaa olla mukana tätä sun polkua ja ylipäätään tutustua teikäläiseen, että on ollut hienoa olla sun kanssa yhteistyössä. Ja välillä me ollaan oltu vähän vähemmän tekemisissä, kun homma vaan luistaa, että me ollaan vaan viikot tsekattu, joo, kaikki menee, okei, jatketaan. Että eihän me olla joka viikko tehty mitään suuria muutoksia, vaan Roni vaan niin kuin painaa ihan kylmäpäisesti vaan siellä asioita eteenpäin. Että sä oot, Roni, hieno ihminen, niin kuin, että sä oot tehnyt uskomattoman muodonmuutoksen ja jatkanut sitä. Ja sit vielä mä voin sanoa ihmiset teille, että Ronilla on siis kaikki ne tekoselitykset kotona, sulla on, oliko sulla kaksi lasta, eikö niin? Yksi poika, 4-vuotias poika. Ja se tuli tässä valmennuksen aikana, ja sulla on työt, vaimo ollut raskaana, ja kaikki niin kuin, nämä niin kuin, tekoselityksen, miksi ei pysty. On kiirettä, on työstressejä, on taloudellisia stressejä, mitä kaikilla on, ja silti sä oot pysynyt kylmäpäisesti vaan niin kuin siinä sun suunnitelmassa, ja tehnyt sitä sun tehtävää, ja noudattanut, jotka on niin kuin, tavallaan, feilannut sitä suunnitelman noudattamista ja taas jojulu ja lihonut, vaan sulla tapahtui sellainen klikki siellä niin kuin selvästikin päässä ja se on tosi ihailtavaa. Joo. Riku, mikä Joo. sulla oli semmoinen tekijä, että sulla tapahtui se klikki? Miksi sä niin kuin aloitit tavallaan tämän matkan? No mä olin tosi epäonnellinen ja silleen. Mä halusin olla onnellinen. Sitten mietin, no mikä on helpoin tapa olla onnellinen, niin olla terve, silleen hyvässä kunnossa ja edistää omaa terveyttä. Niin sitten mä vaan aloin pikkuhiljaa käymään salilla ja mä aloin näkee sun juttuja niin kuin Snappi-maistoreissa ja sitten mä siitäkin motivoiduin enemmän ja sun videoista, jossa sanoit, että vittu läskiä pitää käydä salilla ja näin poispäin, niin sitten se motivoi mua enemmän ja kaikki nämä muodonmuutoskuvat ja videot ja näin, niin se vaan motivoi. Siinä oli paljon vihaa niin kuin itteeni kohtaan, niin kuin, että on aina ollut läski ja haluaisi olla paremmassa kunnossa, niin sitten se viha motivoi myös, että vihalla niin kuin treenei puskee ja näin, niin siellä saa tuloksia aikaa kanssa. Joo, Rikuhan treenaa kanssa niin kuin älyttömän intensiivisesti, että se ei tee niin kuin volyymia, vaan Riku painaa niin kuin lyhyitä intensiivisiä D-hit-treenejä, että harva ihminen treenaa yhtä kovaa oikeasti kuin Riku, sen mä voin sanoa. Oliko Ronilla mitään tällaista vihaa itseensä kohtaan, tai niin kun, oliko sulla sitä fiilistä kanssa, että sä olit epäonnellinen, vai miten sä näit itse siinä, kun sä olit siellä koiran kanssa lenkillä, niin muistatko yhtään, että miten sä niin kun ajattelit päässä, miten sä voit henkisesti? No siis, kyllähän peilikuva oli aina sillä aika ällättävä, ja sitten just kun on niin kun ollut silleen normaalikokoinen aikaisemmin, ja ollut niin kun urheilullinen, niin sit just ajatteli silleen, että ei tää niinku siistiä olla tän näköinen. Just, että ennen ollut niinku silleen suht ok kunnossa ja sit yhtäkkiä onkin tommonen läskikasa, niin kyllä se vaan niinku tuli semmonen, että pakko tehdä jotain taas.
Oliko sinulla, Roni, mitään sellaisia terveydellisiä ajatuksia? Sä olit aika nuori, tiedätkö, vielä kun sä lihoitti, että niin tosi nuoressa iässä päästit, että monella se tapahtui hitaammin vuosikymmenen aikana. Sinulla se tapahtui aika nopeasti, mutta oliko sinulla mitään sellaisia terveydellisiä pelkoja tai aatteita, varsinkin kun sinulla niin lapsi oli siinä, oliko sinulla lapsi ikinä motivaattorina niin sille ajatella, että no hei, mun lapsi kasvaa tässä, mun pitää jaksaa sen kanssa leikkiä ja myllertää tuolla ja olla esikuvana lapselle. Oliko sulla mitään tämmöisiä niin kuin vihaa tai sellaista niin kuin aatetta terveydellistä motivaattoria siinä, vai oliko se vaan peilikuva, mikä sua ällötti? No oli myös se lapsi, että en mä halunnut olla semmoinen läski, joka vaan vittu istuu tuossa sohvalla eikä jaksa leikkiä mun pojan kanssa. Että kyllä sekin niin kuin totta kai puski eteenpäin. Että sitten kun se poika on sen ikäinen, että niin kuin alkaa niin kuin liikkua enemmän ulkona, niin itsekin sit jaksaa olla siellä messissä. Mutta en mä ikinä ajatellut silleen, niin kuin tavallaan terveellisesti, tai ei mulla ollut sille mitenkään tavallaan, mitä mä nyt sanoisin. Pelkoa terveydestä, että sä, niin. Sä et välittänyt siitä. Niin kuin, että... En mä sitä sille ajatellut. Joo. No mites Riku, sä hyppäsit mun valmennukseen, niin miksi sä halusit just mut? Täällä on... kymmenituhansia muita vaihtoehtoja. Mikä sä sanoit, että ne läskipuheet ja snapit motivoi, mutta miksi et sä valinnut jotain muuta ihmistä tuohon? Oliko sulla joku tarkka syy meikäläisestä, niin kuin, että miksi haluaisit muut mentoriksi tähän hommaan? No siis ennen kuin mä tulin sun valmennukseen, niin mä kävin sen kehonrakennuskoulun. Ai niin. Ja tosi tarkasti, niin kuin, että muistiinpanoin jo monta tuntia joka päivä opettelin tekniikoita ja kaikkea. Niin kun mä olin käynyt sen, ja sitten kun mä oon seurannut sua kauan, niin mä tiedän, että sulla on niin kuin tosi korkea tietotaito. Musta tuntuu, että ehkä paras tietotaito koko Suomessa tai isommaltakin alueelta silleen, niin kuin kehonrakennuksen ja kehonmuokkauksen suhteen. Ja mä vaan tykkään susta niin kuin ihmisenä, niin sit mä olin tiesin vaan, että mä haluan just ton tyypin mun valmentajaksi. Mä en oikeastaan pystynyt, tai no oli vaikea kuvitella, että menisi kenenkään muun valmennuksen, että sä tunnit vaan niin sopivalta itselle. Joo. Onko ollut joskus semmoista, että sulla on ollut semmoista, voi vitun Timo, tiedätkö, että mä oon sanonut jotain tai pistänyt sut tekemään jotain tai ne on antanut cheatteja tai mä oon ollut ankara tai vähän moittinut sua, hei, mitä vittu, sä oot mennyt syömään ohitse niinku. Ei ikinä, mä vaan arvostan sitä. Se on niinku just se, miksi mä oon sun valmennuksessa, että niinku valmentaja, sä teet mitä valmentajan tehtävä on tehdä. Joo. Roni, sulla oli, sä oot edelleen yhdessä saman naisen kanssa, eikö niin? Joo. Ja te olette sanoneet lapset, te olette kulkenut pitkän polun ja tässä monta vuotta ollut yhdessä, niin, ja se oli sun kanssa yhdessä, kun sä olit laiha, ja se oli sun kanssa, kun sä olit lihava, niin onko sun nainen koskaan niin kuin reagoinut tähän sun harrasteluun positiivisesti tai negatiivisesti, supportaako se sua vai onko se vaan siellä, että no Roni tekee tuota omaa juttua, onko se koskaan moittinut, että sä et pääse vaikka syömään jotain tai sä oot niin kurinalainen ja mökille kun meet, niin sä oot omia eväitä ottanut mukaan sun muuta, että onko siinä, millainen rooli sulla naisella on ollut tässä? No kyllä se supporttaa ja tälleen, mut aina välillä just kyllä sitten niinku harmittaa, että ei niinku käydä niinku niin usein syömässä kuin ennen ja mä teen niin kuin tarkasti kaiken ja mitä muuta. Ehkä se yhteinen aikakin on niin kuin paljon vähemmän mitä ennen. Et kun muija tekee nykyään niin paljon aamuvuoroja, niin se menee aikaisin nukkuun, niin siinä on just sille yhteistä aikaa aika vähän. Joo. Sitten nyt kun toi koulukin tuli mukaan, niin sitä on vielä niin kuin tuplasti vähemmän. Onko se vaikeuttanut paljon vai onko sinulla edelleen motivaatio pysynyt siitä kaikesta huolimatta? Et kun mä sanoin, että Ronilla on kaikki ne tekoselitykset tähän hommaan niin, ja sä silti teet tätä todella intohimoisesti, että onko sinulla ollut niin kuin vaikeuksia saada sitä hommaa kulkemaan vai onko se, niin kuin, onko se jo rutinoitunut niin hyvin, että se ruokien mittaaminen sun muuta, että se ei niin kuin heilata sua? Siis se on ihan rutiinista tulee. Se on aika helppoa, se on ollut ihan niin kuin alusta asti. Joo. Mites, onko sun nainen yhtään niin kuin, onko se antanut mitään vibaa sillä, että oi kun sä näytät hyvälle, tai välittääkö se siitä sun kehon mua, koska sä et enää, se ei ole vaan niin kuin laihdutusprosessi, vaan sä oot nyt kehittänyt lihasmassaa tässä jo 3 vuotta ainakin, niin kuin, ja sillä, että sä oot, niin kuin, se ei ole enää niin kuin tavallaan, että laihdutusprosessi, vaan
se on kehitysprosessi ja tämä on sun omalla kannalla niin kuin intohimo myöskin, niin onko se siihen ikinä reagoinut, sä ottanut sun kuntokuvia sun muita, niin jeesaatko se siinä tai sanoitko se siihen miten, vai reagoiko se sun ulkonäköön enää sen enempää? No kyllä se tälle dietillä kun on ollut, niin kyllä se aina sanoi, että näyttää hyvältä ja sanoi, että on niin kuin mennyt eteenpäin kunto senkin mielestä. Joo. Kuinka paljon sä kerkisit käydä kehonrakennuskoulua? Oletko käynyt sen kokonaan läpi vai? Oon mä sen käynyt. Siellä on jotain, ehkä yksi joku, en mä muista mikä osio siellä oli niin kuin käymättä. Joo. Mutta oon mä sen aika lailla niin käynyt kokonaan läpi. Ja melkein niin kuin kaksikin kertaa. Okei. Okay. Ja sä opiskelet nyt siis hierojaksi, eikö niin? Joo. Kuinka pitkällä sun opinnot on? No, mulla on ensi torstaina on ensimmäinen tasokoe, jonka jälkeen meillä alkaa sitten työharjoittelu. Sitten pääsee niin kuin hieromaan asiakkaita. Pystyykö, että jälleen jos podcastin kuuntelija on, niin pääseekö ne mitenkään niin kuin varaamaan sulle aikaa ja missä päin sä vaikutat? Se on Töölön hieronta-akatemia. Ja varmaan huhtikuussa pääsee vara-aikaa. Käytännössä on melkein ilmaiseksi, että 2 tuntia maksaa kuin 50 ja tunti on 30. Että aika ilmaista se on. Joo, me laitetaan tähän description boxiin vielä Ronin jotkut yhteystiedot, jos joku haluaa nimenomaan Ronilla käydä, jos on siellä Töölössä päin, niin pääsette Ronin hierottavaksi, halutaan supporttaa Ronin uutta ammattia. Ja sä teit rakennushommia tähän asti, eikö niin? Joo, ja teen edelleen tuossa koulun ohella. Joo. Mites ne on vaikuttanut? Onko ollut vaikeaa sen fyysisen työn ohessa noudattaa ruokavaliota ja treenaamista ylipäätään? No ei oikeastaan. Mulla on aina omat eväät mukana ja työkaverit vittu, eli myös se on oikein vaan riisiä kanaa. Ihmettelee, miten pystyy 240 viikkoa syömään vaan riisiä kanaa. Ja maistuu edelleen. Joo. Joka kerta mä sanon, että yhtä hyvää se on kuin aina ennenkin. Joo. Mikä on, Roni, sulla sellainen niin kuin, tavoite? Onko sulla jotain sellaista niin kuin, visioa, mihin sä asti sä oot viedä tämän? Koska aluksi oli se painonpudotus ja nyt sä oot intohimoisesti tätä hommaa tehnyt ja noudattanut ja ollut valmennuksessa näin. Onko sulla jotain sellaista niin kuin, pidempiä kautta visioa niin kuin, 5 vuoden päähän tai 10 vuoden päähän? Mihin sä ajattelet, että tämä sun kehon muokkaus tai treenausmatka etenee? Onko sinulla niin päämäärä tai visio? Mä haluan vaan niin kuin kasvaa ja ehkä joskus olisi kiva käydä lavalla katsoa vähän, miltä näyttää sitten, kun on oikeasti kireä. No siis, sä oot tällä hetkellä jo aika kireä, että jos haluat lavalle mennä, niin kyllä se on järjestöissä, kun mennään vaan, että ilmoitat vaan, niin mennään. Kyllä sulla lihasmassat sun muut riittää siihen. Ja, kaikesta huolimatta, sulhan on aika hyvin vetäyty iho tuosta painon pudotuksesta. No kyllä minulla tuossa alavatsassa on jonkun verran, mikä vähän itseä häiritsee. Sitten on tuolla niin kuin perseessäkin on siihen, missä istuinluukyhmö on, niin siellä on pientä semmoista ihoa, mikä roikkuu. Mun nekin jokseenkin pääsee poseraushousulla ehkä niin kuin piilottaa ainakin sen pakaraosuuden, että en tiedä kuinka paljon sitä näkyy, sit jos vaikka lavalle haluaisit joskus käydä, haastaa itseäsi, niin en tiedä kuinka paljon se sitten loppupeleissä vaikuttaa tuohon sun esiintymiseen, mutta jos sellainen tilanne tulee jossain vaiheessa, että sä haluat, sulla on nyt toki hirveä kiire härdellä ton koulun ja töiden parissa, mutta jos esimerkiksi ensi vuonna tai tulee sellainen fiilis, että haluat sen tehdä, niin ilmoita vaan, niin laitetaan projektia tulille. Joo. No mietit, vois ehkä vetää joku 2 vuoden offia ja sitten katsoa, miltä näyttää. Joo, Ronillahan on myös se, että Roni, niin kun tekee tätä täysin naturaalina, niin Ronilla on se, että sitä lihasmassaa ei voi niin kun räjähdysmäisesti enää tässä eteenpäin tehdä. Että sä oot niin kun 1-2 kiloa vuodessa tehnyt ja painanut. Mutta pitää muistaa myös se, että maraton eikä sprintti. Jos sä teet vaikka 1,5 kiloa keskivertaisesti niin kun vuodessa lihasmassa, niin 10 vuodessa se on 15 kiloa. Ja se on sitten jo iso muodonmuutos kyllä myöskin. Että ihmisellä on useasti semmoinen niin kuin kaikki mulle nyt heti aate. Niin
tässä, mitä te olette kuullut, mitä Roni sanoi. No ehkä katsotaan vielä pari vuotta rauhakselta, niin Roni on tommonen maratonari eikä sprinttaja, että se on ymmärtänyt tämän aspektin. Riku, mikä sulla on semmonen pidempi määränpää? Sä oot vähän tuoreempi tässä, sulla on vuosia 3 kuukautta about nyt treeniä vasta takana ja tavallaan niin kun ei hirveästi vielä edes rakennuskautta tehty, vaan sitä rasvaa ollaan koitettu pudottaa ja ihoa pikkuhiljaa kiristää, koska Rikulla on vähän enemmän sitä löysää nahkaa jäänyt. Varmaan siitä myöskin, että sä oot ollut koko iän niin vähän niin kuin lihava, niin se on voinut jäädä jotenkin sellaiseksi. Se on myös tosi geneettinen asia, että kenellä se iho palautuu ja näin, mutta onko sulla Riku semmoista niin kuin iso, mikä sun semmoinen pidempi visio on? Tai no mä nyt sen tiedänkin, mutta kerro ihmisille. No mulla olisi niin kuin unelmana päästä IFBB Pro-tasolle joku päivä. Että niin kuin vien vaan kehonrakennusta niin pitkälle, kun mä vaan itse pystyn. Et se on niin kuin ykkösasia elämässä ja sitä mä teen vaan joka päivä. Se olisi niin kuin tavoite. Onko sulla jotain muita tavoitteita, haluaisit tällä niin kuin ammattia tai onko sulla niin kuin... No joo, siis mulla niin kuin, mulla olisi niin kuin haaveena kanssa tehdä sitä työkseni, että mä valmentaisin muita ja tekisin treeniohjelmia muille. Some tykkään tehdä niinku YouTube-videoita kehonrakennusta tai niinku treenaamisesta. Ja sitä haluaisin myös kehittää. Joo. Mitä motivaattoreita teillä on ollut tässä? Niinku, onko teillä jotain semmoista, joku muu kuin minä? Niin ketä, onko Ronilla joku semmoinen ihminen, jota sä seuraat, joka motivoi sua? Mikä muu kuin oma visio auttaa sua jatkamaan ja onko jotain videoita, mitä sä tykkäät katsella tai mikä on sulla semmoinen, mikä auttaa sua jatkuvasti eteenpäin? No kyllä mä oon kattellut YouTubesta kaikki Chris Bumsterin videot ja kaikki nämä Regan Grimesit ja kaikki nämä, mutta sitten varmaan se oma peilikuva on yksi. Mä haluan vaan näyttää kans itse hyvältä. En mä nyt naturaalinen ikinä pääsisi Chris Bumsteadin fysiikkaa, mutta jos nyt pääsisi edes jonkunnäköiseksi. Sähän muistan, sä joskus laitut mulle, eikö sä laittanut Chris Bumsteadista ja teikäläisestä vertailukuvaan? Eikö sulla Chris Bumstead, muistaaks mä oikein? Varmaan joo, en mä muista. Ja sit sä sanot jo, ja se oli sama poseeraus, mä en muista vitsi, kun mä löytäisin se kuvan tähän, mutta sä laitot, että niin kuin, että aika pitkällä vielä mä sanon, no en mä nyt sano, niin kuin, en mä nyt sano, että Chris Bumsteadin lihoissa tietenkään, Jesus Christ, mutta mä sanon sitä, niin kuin, että se malli, kaikki ne lihakset näkyi siellä ja se fysiikka oli jo esillä, niin se oli mun mielestä tosi hieno kuva, minkä sä laitoit mulle, että mä silloin sanoin, että ei kun toi on jo niin kuin oikealla suunnalla, tiedät sä, että se oli hieno semmoinen niin kuin, tavallaan vertailu. Mikä on teillä semmoinen, että jos teillä olisi joku, jos tässä on kuuntelija, jolla on vaikka samanlainen tilanne, että ne on tosi lihavia ja näin, niin mitä ohjeita te antaisitte tämmöiselle ihmiselle? Riku voi aloittaa. Tämä on vähän vaikea kysymys silleen, mutta päivä kerrallaan pitää tehdä. Se on niin kuin sä sanoit, että se on maratoni eikä sprintti, niin pitää vaan jaksaa tehdä niitä töitä ja koittaa olla stressaamatta sitä liikaa. Jos sä koko ajan stressaat sitä, niin sit se tuntuu mahdottomalta, mutta sitten jos sä vaan yrität vaan pikkuhiljaa tehdä sitä eteenpäin, niin sitten päivä kerrallaan, niin sit se kyllä menee eteenpäin. Et kaikki vie aikansa. Et pitää vaan jaksaa tehdä töitä sen eteen. Onko Ronilla jotain vinkkejä? No, mullakin se aloittaminen oli ehkä se vaikein. Niin kyllä mä sanoisin, että kannattaa palkata valmentaja, joka antaa ne kaikki neuvot ja sit potkii perseelle. Ja se valmentajan rooli on tärkeä siinäkin, kun sä lähetät, niinku, joutuu lähettämään niitä raportteja, niin sekin niinku motivoi. Joka viikko mullakin oli silleen, että mä haluan joka viikko olla parempi kuin edellisviikolla. Ja sit kun mä tiesin, että joka sunnuntai mä laitan sulle raportin ja sit mä halusin mennä eteenpäin, niin mä muistan sen ekan dietinkin aikana siinä ihan loppuvaiheella, niin paino oli jotain 75 kiloa siinä, niin sitten kun mä huomasin, että vittu, nyt ei ole tällä viikolla lähtenyt yhtään painoa, niin kyllä mä laitoin jotain peräpuikkoa ja paskoin sitten parista grammaa ulos, että varmasti on tullut progressio. Mä muistan Roni oli niin sellainen kylmäpäinen tyyppi, niin olisiko se ollut just se eka pitkä dietti, niin
mä kysyin Ronilta, että Roni, mikä meininki? Sitten Roni oli vähän silleen, että joo, kaikki ihan hyvin. Sitten mä sanoin, että onko varmasti vai vituttaako sua joku? Niin sitten Roni sanoi, että no kyllä mä aika paljon vituttaa tällä hetkellä tämä nälkeä, tämä dietti ja on raskasta väsymystä. Se piti vähän niin kaivaa Ronista jo esille, että se ei halua edes välttämättä mulle kertoa, että nyt alkaa pikkuhiljaa painamaan. Ja sitten mä sanoin, no niin, että saihan mä sen vitutuksen sieltä kaivettua. Ja sitten me taidettiin tehdä jotain pieniä muutoksia säätöjä, jotta vähän kevyempi kausi, että se jaksoittaa se, eikä tullut semmoista jojo-efektiä niin sanotusti. Muistatko tätä hetkeä? Joo, se taisi olla se toka dietti, mistä pääsin niin kuin aika kireeseen kuntoisilla, mutta siinäkin vaikutti se vitutus, kun lapsi nukkui huonosti yöt ja sitten oli niin kuin itse aika väsynyt siinä. Joo. Mikä sitten on sellainen, niin kuin, kun teillä on semmoisia vaikeampia hetkiä varmasti tässä matkan varrella, niin kuin miettinyt, että halus vaan sanoa fuck it, tiedätkö, niitä on ollut varmasti. Ja varmaan ehkä on teillä molemmillakin varmaan ollut sellaisia, niin kuin, että syöty ohitse tai jotain ja ollut silleen, niin kuin ei jaksa. Niin mitä ajatuksia teillä kulkenut päässä, jos te olette vähän niin kuin ollut siellä niin kuin kielekkeellä, että jaksaako tätä tehdä tai pitäisikö vaan antaa löysää itselle ja näin. Niin onko teillä ollut sellaisia, niin kuin, ja niitä on varmasti tapahtunutkin, kaikki tiedetään se, että se kuuluu. On mullakin ollut siis mun urallani niin kuin jopa kisadietillä, niin on ollut sillä välillä, että on vittu ihan sama tietysti, ja mä tilaan nyt vittu pizza tää, nyt mä vittu jaksa, ja nyt otetaan niin kuin vuorokaus vähän easy. Niin mitä ajatuksia teidän pään sisällä on tapahtunut, kun tällainen niin kuin, tavallaan epäonnistuminen ja motivaation lopahtaminen on tapahtunut, ja miten te olette saaneet kerättyä itten? Riku voi aloittaa. No, yleensä niinku, jos tulee joku tollai tilanne, niin sit siitä heti ekana on tietty vihane itselleen, tai että mulla tulee sellainen epäonnistunut ole, mä oon epäonnistunut kehonrakennus, ei kehonrakentajan pitäisi ohisyödä ilman lupaa, ja et siinä tulee vaan sellainen vitutus, ja sit se vitutus toisaalta sit niinku motivoi jatkamaan niitä treenejä tekee kovempaa, mut yleensä se vaan pitää hyväksyä, että välillä sellaista käy ja sitten vaan koittaa parhaansa jatkaa eteenpäin, niin kyllä se siitä. Entä joo, no mullakin on tullut just niin kuin jotain morkkiksi on syönyt ohi ja se on just se 5 minuuttia, kun hyvä olla ja sen jälkeen on morkkis. Entä sitten, kun mä oon antanut sen vapauden, mä sanon, että nyt menet syömään, niin miltä se on, onko se ollut silti morkkis? Vai onko se ollut semmoinen ajatus, että okei, mä ansaitsin tämän ja valmentaja käski syödä, nyt syödään? No, kyllä mulla on niin kuin morkkis senkin jälkeen, koska tuntuu, että niin kuin se ehkä saantaa vaan niin kuin takapakkiin, mutta kyllä silti sen niin kuin syö ihan hymyssä sui. Ja ei ehkä niin paha morkkis kuitenkaan, kun on niin kuin luvalla saanut syödä. Mulla itselleni sit tulee ehkä enemmän vaan, että kun mä ohisyön, niin mä ajattelin, että no niin, sit tää tekee mun seuraavasta treenistä vielä tehokkaammalta. Että se antaa mulle niinku voimaa treenaa kovempaa ja intensiivisemmin, niin mä aina ajattelen, että jes, tää on vaan hyvä, että tulee olemaan hyvä treeni ja tulee kasvaa enemmän. Niin sit se ei ainakaan, että jos luvallisesti ohisyön, niin se ei niinku harmita. Mä vaan ajattelen silleen, että sit se menee lihakseen sitten, kun treenaa seuraavan kerran. Eikä käyttää tavallaan sitä sitten niinku voimavarana jatkamaan taas tehokkaammin niin sanotusti. Jep. Roni, sä oot treenannut suurimman osan itsekseen, mutta sulla on ollut välillä treenikaveria tuossa kyljessä, niin mitä sä oot itse tykännyt? Onko sulla mielestä kivempi treena yksin vai tykkäätkö sä sitten, että sulla on treenikaveri, jonka kanssa treffaa salilla näin? Mä tiedän sen, että se treenikaverin pitää olla, ja ne aikataulut pitää mätsää, sulla on hirveä kiireinen aikataulu, sun muut, että se on ehkä enemmänkin sulla se, että miksi sä oot yksin tehnyt paljon, mutta missä roolissa sä näet treenikaveria, kuinka paljon sä itse niin kuin tykkäsit treenaa kaverin kanssa? No, kyllä ne treenit on paljon niin kuin intensiivisempiä kaveripuskaana eteenpäin, mutta kyllä yksinkin saa sille ihan suht kovia, mutta se just toi aikataulun takia, niin mä oon treenannut melkein sanotaan 4 vuotta mä oon treenannut yksin ja 1,5 vuotta on ollut joku kaveri. Kyllä ne treenit on paljon kovempia aina kuin joku kaveri. Entäs Riku, onko sulla ollut ikinä sille treenikaveria? Aika harvoin sille oikeastaan. Mun kokemuksesta, jos mulla on, silloin kun mä olin vielä Suomessa,
jos mulla oli treenikaveri, niin ne ei yleensä niinku halunnut yhtä kovaa niinku treenaa intensiivisesti kuin mä. Ne sitten löysäili ja sitten mä olin tosi motivoitunut, niin se niinku vaan hidastaa mun treeni. Kun sit, jos mä oon yksin, mä voin paukuttaa sarjan, laskea päässä 45 sekuntia ja sitten jatkaa uudestaan. Et, niinku, yksin se tuntuu usein tehokkaammalta. Mutta sitten nyt kun ollaan oltu täällä Brasiliassa ja ollaan treenattu tuon Elmon kanssa, niin Elmo on auttanut mua pakkotoistoissa tosi hyvin. Ja sit niinku, et, ei ole muuten niinku, just niinku hidastanut mun intensiteettiä, niin se on ollut tosi jees. Et nyt on niinku alkanut nauttia siitä, että on joku treenikaveri. Sitten kun ollaan sunkaan treenattu nyt kerran, niin sekin oli mahtavaa, kun sit sä niinku pusket mua eteenpäin ja teet mulle pakkotoistoja tosi hyvin. Ja se on tosi jees. Et yleensä kyllä tottunut treenaa yksin ja nauttinut sit tosi paljon tuolla myös sille oman pään sisällä ja niinku purkaa niitä ajatuksia siinä treenissä. Joo, itsellä on ollut kaiken näköisiä treenikavereita itsellä. Vatasen kanssa me reenattiin varmaan 4 vuotta yhdessä. Se toimi meillä tosi hyvin. Me oltiin molemmat, me aina lyötiin treenit kalenteriin ja sen jälkeen laitettiin työt vasta kalenteriin. Eli silloin se toimi meillä. Meillä oli myös se, että me, kun me oltiin ystäviä, niin me aluksi mentiin salille, me höpöteltiin ehkä puoli tuntia tai välillä tunti, juotiin kahvia ja jauhettiin ne paskat pois alta. Sitten kun paskat oli jauhettu pois alta, mentiin treenaamaan ja sitten me ei puhuttu mistään muista, kun vaan laskettiin toistoja ja paukutettiin täysin treeniä turpaa. Ja mä oon itse tykännyt tosi paljon jopa treenaa naisten kanssa. Mulla on ollut Päivi Kaarto, Marje Silmäri, täällä Brasiliassa oli yksi nainen, Melissan kanssa reenannut. Et naisten kanssa mä oon saanut tosi hyviä treenejä itse kanssa. Mä en yhtään niin kuin pidä naisia niin kuin vähempänä treenikaverina, vaan jopa niin kuin katson, että vittu toi nainen ja toikin puskee noin kovaa, herra jestä se, että siitä voi löysällä. Niin mä oon tykännyt paljonkin reenaa naisten kanssa ja naiset jotenkin tuntuu keksivän vähemmän tekoselityksiä kuin miehet. Että kuuntelijoille vaan vinkki vitosena, että älkää missään nimessä aliarvioiko naista treenikaverina, vaan ne on ihan yhtä hyviä treenaajia kuin miehetkin. Että itse on tykännyt paljon treenaa nimenomaan naisten kanssa. Roni, meillä on tällä hetkellä taas painonpudotus dietti menossa. Saan nyt varmaan elämässä tiukimmissa ja lihaksikkaimmassa kunnossa ja näin, niin mikä vointi sulla on tällä hetkellä, nyt jos puhutaan ihan valmentaja valmennettava suhteena tässä, niin miten sun menee? No, ihan hyvin, et ei niinku pääkoppa on niinku ihan satavuorossa mukana, et aina vain niinku jaloissa tuntuu silleen, että niinku jalat laahaa perässä, mutta sitten taas yläkroppa on ihan semi fresh, ei mitään niinku unienkaan ei mitään ongelmia. Onko nälän kanssa ollut ongelmia? Kärsit sen nälästä tällä hetkellä? No kyllä, mulla on sille, kun mä syön, niin kun mä herään 6, niin mä syön. Sitten siinä mä syön seuraavan kerran 11, niin siinä välillä tulee, niin siinä on nälkä, mutta sitten mä syön, sitten on ihan ok. Sitten mä syön taas 2, niin siinä välissä on nälkä. Sitten mä menen salille tai sitten kouluun. Sitten mä syön ennen, jos mä menen niin salille, niin mä syön silloin 2, sitten salin jälkeen. Sitten on niinku siinä välillä taas nälkä ja iltapalan jälkeen melkein ehti nukkuu, niin pystyn nukkuu siinä semi hyvin. Okei. Okay. Me voitaisiin ehkä vähän lisää aamupalaan tällä hetkellä kaloreita. Mä luulen, että se voisi auttaa sua jaksamaan noi päivän askareet tehdä. Sekä se voi lievästi säästää sulle sitä energiaa sinne treeniin. Ja sitten jos me saadaan sitä sun treenitehoja vieläkin palautettua tehokkaammaksi, niin se voi korreloitua siihen, että sun treenit kulkee paremmin, sä treenit isommin painoilla, enemmän toistoja, niin se polttaa enemmän kaloreita, se säästää sulle lihasmassaan, niin varmaan voitaisiin pikkusen nostaa sulle aamupalaa niin kuin energiaa ja ehkä nimenomaan jotain vähän kuituu sinne sekaan, että se nälkä ei häiritse sua, koska toki se nälkä on kaveri, mutta sä et saa olla vittuuntunut mun mielestä, koska sit sä alat luomaan kortisoliitia, että sä stressihormonia ja se ei ole hyvä. Ja sit se myös on negatiivista energiaa, mitä sä saatat puskea muihin ihmisiin. Että sitä voitaisiin pikkusen nostaa ja se ei tule hidasta. Mä en usko, että me ei nosta paljon, mutta pikkusen tiedät, että se pieniä säätöjä, niin se voi auttaa sen suhteen. Mites muut ateriat, maistuuko kaikki ruuat hyvin edelleen vai onko toiveita muuten jonkun aterian vaihdossa? No kyllä kaikki maistuu ihan yhtä hyvältä kuin aina ennenkin, mutta kyllä sitä tavallaan mä teen nyt sitä kanaa ja kasviksia. Siitä mä oon nyt syönyt niin koko ajan.
en mä hirveästi, jos sitä siellä on vaihtoehtona myös kalaa tai kalkkona, mutta en mä ikinä oikeastaan, mä en ole varmaan kertaakaan syönyt kalaa tai kalkkunaa. Oot syönyt silloin, kun sä kalastit tätä sun omaa kalaa. No niin, itse asiassa joo, silloin. Roni on kova kalamies, Roni. Yksi mökkikesä, niin se koko ajan kävi kalastamassa, se oli vaan omia kalaa. Se oli ihan siisti, että äijä niin kuin itse tavallaan metsästi omat ruokansa silloin. Se oli kyllä iso respekti. Ja se oli hyvä tuota vastapainoa myöskin tälle bodaamiselle, että joskus me mennään liian syvään kuplaan, ja sä mietit vaan sitä kehorakennusta, ja sulla ei muuta elämää ja näin, niin se oli hyvä vastapallo sille, mutta tota, mitä muita sellaisia työkaluja teillä on ollut tavallaan niin kuin elää normielämää, että välillä vähän unohdatte ton bodaamisen, ja Ronillahan se menee nyt niin rutiiniin, kun sä oot tehnyt niin pitkään ja tälleen, ja Rikulla kyllä myöskin, mutta niin kuin, onko teillä ollut muuta sellaisia, että no nyt mä pelaan pleikkaa, niin mä mietin tätä nälkää, tai nyt mä katson tätä Netflix-sarjaa tässä. Roni on toki tosi kiireinen, että se kiireisyys myös pitää sut niin kuin poissa siitä, niin kuin niistä ajatuksista, mutta onko teillä ollut muuta sellaisia työkaluja tavallaan, mikä auttaa nälän tunteeseen tai herkkuhimojen säätämiseen, mitä te olette tykännyt käyttää? Mulla on itsellään kanssa omia, mä voin paljastaa niitä. No kyllä mä ainakin laitan pojan nukkumaan, niin sen jälkeen on niin kuin muutama tunti omaa aikaa, niin kyllä mä pelailen tietokoneella jotain. Sitten se aika menee siinä vaan niin nopeasti, ettei sitä nälkää suomaa. Mitä sä pelaat tietokoneella? Mä oon pelannut kodia ja sitten runee. RuneScape, se on aika old school, retro, huhhuh. Mites Riku? No, itselläkin toi pleikan pelaaminen, että iltaisin kun on tylsää, niin sitten sitä tekee, mutta muuten itsekin on no aika kiireinen, kun yritän aina tehdä hommia tavallaan, että niin kuin pitää itteni kiireisenä tekemällä jotain niin kuin YouTube-juttuja tai sitten mun tota, kavereit valmentaa tai jotain tällaista, mutta meditaatio muun muassa auttaa kans silleen, pitää pahat ajatukset ja niin kuin pääkopan silleen järjestyksessä. Mutta mä itse, kun mulla on niin paljon vapaa-aikaa, kun mä oon tällainen aika nuori ja en oo paljon tee mitään, niin sitten aika paljon just tulee elettyä siinä kehonrakennuskuplassa, ettei mieti paljon muuta. Mutta kavereitten näkeminen tai pleikka pelaaminen ja jotain tällaista. Mulla oli toi pleikka kautta Xbox, siis parilla kisadietillä nimenomaan ollut, että tiedätkö, kun on ollut se, että nälkä on aterian jälkeen ja miettivät kolmen tunnin päästä vasta pääsee syömään seuraavan. Niin sitten laittanut pelit käyntiin, niin jotenkin vaan uppoontunut siihen pelaamiseen. Ja sitten huomaa, oi vitsi, mulla meni jo puoli tuntia yliaikaa. Tiedätkö, se on ollut mulla tosi niin kuin, ihan sama kuin teillä. Ja tota, leffa ei ole toiminut, niin kuin, koska se ei vaadi sun keskittymistä. Tiedätkö. Sitten se nälkä tulee siinä, kun sä katsot sitä leffaa ja sä tuijotat kelloa tavallaan. Ihmiset eikä kuitenkaan ajatelko sitä, että se painon pudottaminen on tällaista. Me puhutaan niin kuin ääriolosuhteista, niin kuin mun kehorakennuskisa dietillä näin, että teilläkin on niitä kausia, kun ei välttämättä ole se nälkä ja semmoinen niin kuin vaiva. Mutta jos ja kun se vaihe tulee, niin siihenkin on hyvä löytää erilaisia työkaluja. Sitten yksi, mikä on auttanut mulla iltaisin nukkumaan menossa, niin kaikki semmoiset hiilihapolliset juomat, niin nehän täyttää aika paljon, että puhutaan vaikka Pepsi Maxista tai sitten kivenäisvedestä ihan, niin tota, niitä mä oon aina iltaisin vikalaterialla juonut aika paljon, että se on sitten luonut semmoisen täyteläisyyden tunteen, vatsa vähän turpoa siitä, ja sitten sen kanssa päässyt äkkiä nukkumaan ja saanut unen päästä kiinni ilman, että se nälkä häiritsee niin sanotusti. Niin tota, se on ollut mulla yksi hyvä, ja mulla meditaatio on ollut semmoinen, niin kuin mä oon tehnyt sitä aika paljon, kun mä oon tehnyt kardioa. Että kuulokkeet päähän, silmät kiinni ja sit vaan miettii sitä ja yrittää motivoida itseään. Et se on auttanut mulla tosi paljon. Sit toki mäkin on aika kiireinen, että teen töitä vaan ja touhua niin sanotusti, niin se auttaa pitää sitten tota, tai unohtaa sitä nälkätilaa niin sanotusti, että se on jeesannut. Entä sitten rakennuskaudella? Mikä on teidän semmoinen lempitreeni, mitä te aina ootatte, tai lempiliike, mitä te tykkäätte veivaa? Teillä on kaikilla se oma, jee, tonta kun mä pääsen tekemään, niin mikä on se huippuhetki tavallaan salilla? Roni voi aloittaa. No kyllä mä tykkään nykyään tehdä rintaa. Mä en tiedä, mulla on ehkä omasta mielestä rinta on vähän niin kuin parantunut, niin kyllä mä tykkään varmaan just joku käsipainopenkki.
Se on yksi. Onko sinulla semmoinen, että sä saat sen pumpin, niin tykkäät olla hihattomassa ja tsekkailla itse salilla, heittää vähän posee, saat sä siitä kikseen vai pidät sä itse aina peitettynä salilla? Mulla on aina huppari päällä. 99% mä treenaan huppari päällä ja huppu päässä. En oikeastaan esittele mitään. Mites, onko sun Roni muut ihmiset sun ympärillä? Sä salilla sä nyt pidät itse piilossa, mutta muut kuin sun oma naisystävä, kaverit, perhe, kollegat, onko kukaan reagoinut silleen, että vau, wow, mitä sulla on tapahtunut, vai pidät sä koko ajan itseäsi vaan niin piilossa tai tälleen? No kyllä jotkut on niin kuin töissä sanonut, että ei enää tunnista samaksi äijäksi. Ja just salillakin muutama on tullut sanoa, että ne on nähnyt niitä sun snappistoreja, että mä oon laihduttanut, että ihan hullu, että kova. Mutta ei oikeastaan muuten. Mites Riku, mikä on sun lempitreeni, lempiliike? Mistä saat isommat kiikset tässä? Lempitreeni on kyllä varmaan selkätreeni, koska pullover-laitteessa, niin kuin sellaisessa oikeassa pullover-laitteessa ihan parasta, mun tuolla Lahdessa vanhalla salilla, niin siellä oli Nautilus-pulloveri, niin sillä sai tosi hauska. Mä rakastin sitä. Siinä tulee niin hyvä pumppi tänne alalakseihin ja tuntuu vaan hyvältä. Maastaveto kanssa on tyyli yksi lempiliike. Se vaan jotenkin tuntuu hauskalta, kun voi vaan nostaa paljon painoa maasta. Mutta sitten toisaalta pumpin puolesta kyllä rinta- ja ojentajatreeni on mun lemppari, kun siinä on hauska heittää poseja ja sitten kun on niin hyvä rintapumpi, niin heittää most muscularia ja kaikkea tällaista. Se on niinku pumpin puolesta ehkä hauska treeni, kun voi poseerailla. Miten sulla on ympärillä olevat ihmiset reagoinut tähän sun harrastukseen? No siis etenkin alussa niin sille kyllä ihmiset tutut huomasi niinku just isoja harppauksia, kun mä aina niinku eristän itteni vähän niinku mun kavereista, että on välillä ollut monta kuukautta, että mä en ole nähnyt paljon ketään. Että mä vaan treenaan, nukun, syön ja sitten oon siellä omassa kämpässä ja teen vaan sitä eteenpäin. Niin sitten aina silloin tällä, kun sit näkee kavereita, niin sitten ottaa paidan pois ja näyttää edistystä, niin on se, oho, no onhan tossa tullut kehitystä. Niin sitten se tavallaan motivoi, että menee takaisin sinne omaa kuplaa työskentelemään ja sitten kun menee näyttää kaikille, mitä on saanut aikaa, niin siitä tulee kyllä hyvä fiilis ja sitten se motivoi jatkamaan eteenpäin. Rikullahan on toi Doria Yates ollut kanssa semmoisena pienenä esikuvana, siitä ehkä vähän ehkä myöskin korreloita, simuloi tavallaan sitä omaa kuplaa ja sitä kämpässä asumista, kun Dorian oli semmoisessa kuplassa ja teki pullover-laitetta ja eli semmoista bodymunkki-elämää, niin sä oot vähän selvästikin samastunut häneen ja ottanut hänestä niin kuin inspiraatiota. Joo, se kyllä, kun mä luin sen kirjan ja muutenkin on niin kuin tutkinut paljon sen elämää, niin tosi samaistuttava niin kuin elämä sille, että mistä se aloitti. Ja, tai tavallaan, että, sillä oli niin kuin, että se oli siellä nuorisovankilasta ja missä liian, että se siellä alkoi treenaamaan, niin mä jotenkin samaistuin, että mulla oli vähän kukassa elämä ja sitten löysin kehonrakennuksen ja kehonrakennuksen kautta niin kuin vein elämää parempaa suuntaa. Mutta Dorian Yates kyllä just, niin kuin sä sait mut motivoitumaan laihuttamaan ja treenaamaan ja tekee sitä eteenpäin. Sitten kun mä löysin Dorian Yatesin, niin Dorian Yates motivoi enemmän niin kuin kehonrakennuksen, kun mä katsoin niin kuin vuoden 93 sitä niin kuin videoa, kun se esiintyminen, niin se vaan aina ällistyttää mut ja se motivoi mua ihan sikana. Rikulla oli, sä vähän aikaisemmin mitä sanoitkin jo siitä, että sulla on vähän semmosia niin kuin negatiivisia ajatuksia, sä niin kuin meditoimalla pidät päänuppia kasassa, niin osaat sanoa, että mistä ne aatteet sun päässä koostuu, että sä oot välillä, en mä halua käyttää sanaa masentunut, mutta sulla on vähän semmonen niin kuin, sä oot tosi, todella niin kuin, mikä sana, sä oot kova itsellesi, tiedät sä? Joo, tyyli. Ja sulla on välillä semmosia, niin kuin että sä sanoit, että sulla on huonoja ajatuksia välillä. Ja niin kuin me ollaan puhuttukin kahdestaan välillä, niin kuin koittanut luoda sulle uutta ajatusmallia ja positiivisempaa ajatusta. Mutta mistä ne kumpuaa? Sulla on vähän kans, en mä halusin, no mä en tiedä sun lapsuutta ja nuoruutta, mutta sulla on ollut vähän kaikennäköistä, sulla oli päihdetaustaa siellä, niin olisiko näillä jotain tekemistä siihen ja miten sä oot päässyt siitä yli, onko sulla ikinä ollut semmoista niinku ajatusta, että fuck it, palataan taas vähän niinku narkkaamaan tai tälleen? No ei, siis mä vaan yksi päivä jotenkin heräsin
aamulla ja olin sille hirveässä darrassa ja bentsolaskuissa, että mä valtaisin, että ei tälleen voi elää, niin kuin, että mitä vittua. Ja sitten mä vaan lopetin kaiken sille niin kuin seinää, kaiken päihteiden käytön. Niin ei ole vaan tehnyt mieli palata siihen, mutta jotenkin musta tuntuu, mä en osaa sanoa miksi, mutta mä oon ollut aina ehkä vähän sellainen itsekriittinen, masentunut. Ehkä se jotenkin heijastuu siitä, kun mun faija oli jotenkin silleen tosi vaativa, kun mä olin nuori, että piti kaikki niinku tehdä parhaansa mukaan ja näin, niin en tiedä, ehkä jotenkin se vaikutti siihen ja aina ollaan oltu ankaria tavallaan kaiken suhteen, niin sit se niinku muodostuu siihen, että mä oon sit ankara itselleni. Mut mä oon kyllä tosi jostain 7-luokasta asti ollut silloin tällöin masentunut ja käynyt terapiassa ja päihdeterapiassa, päihdekuntoutuksessa, kaikkialla tällaisissa paikoissa, niin ne on kyllä antanut silleen työkaluja, just niin kuin meditaatio tai kaikki tällainen, että pystyy niin kuin, vaikea selittää, silleen pystyy ajattelemaan positiivisemmin, pystyy pääsemään niiden ajatusten yli, että välillä vaan tulee silleen, että on tosi ankara itselleen, mutta sit pääsee vaan eteenpäin. Riku on menossa tänään ekaa kertaa elämässään ajahuaskaan ja se voi olla, että vähän kannattaa tänään ehkä miettiä, mitä sä toivoisit saava siltä ajahuaskalta. Sä et saa sitä, mitä sä toivot, sä saat sen, mitä sä tarvit, mutta se voi olla, että sä löydät tähän jotain semmosia työkaluja. Voi olla, että tulee tunteet pintaan ja tulee itkua ja poraat siellä ja annat sen vaan tulla ja lähdet itse tutkiskelemaan ja ehkä sä löydät sieltä jotain uusia työkaluja ja uusia ajatusmalleja tähän kaikkeen. Itselläni itse asiassa oli yksi ajahuaskaseminaari, seremonia, jossa mä siis, mulla vaan tapahtui kans klikki päässä, niin kun mä olin kisadietillä siinä ja sit se vaan niin tuli niin mustavalkoiseksi se mun ajatusmalli, että sä joko teet tai sä et tee. Ja sit sillä mentaliteetillä niin ohjelman noudattaminen ja kisadietti, niin se muuttui ihan niin helpoksi. Mä niin nauran, että tää on ihan helppoa nyt. Sitä ennen mä aina kärsin. Mä toin ihan hirveet kärsimystä. Se mun ajatusmalli oli, että vitsi, mulla on nälkä, vitsi, mä en saa syödä tota. Sit se vaan tapahtui sen klikki vaan ja sen jälkeen mulla niin oli tosi helppoa mentaalisesti toteuttaa tota. Niin toivottavasti jotain tämän kaltaista sullakin tavallaan päässä tapahtuu tänään, niin kuin, että tai löydät jotain työkaluja ja sä ymmärrät asioita, miksi sä oot itse kriittinen, tai ymmärrät, mikä on sulla niin kuin vaikea semmoinen ajatusmalli, mistä sä pääsee yli. Että innolla odotan sitä sun tulosta ja toivottavasti se niin kuin toimii kanssa se seremonia sulle, että odotan innolla. Joo. Sitä. Mäkin odotan siis tosi innolla. Niin kuin, olen just miettinyt asioita, että mitä mä niin kuin toivon tavallaan kohtaavani siellä ja odotan tosi innolla, että mitä mä tuun niin kuin oppimaan ja näkemään siellä. Joo. Sitten kans tuli mieleen vielä, että, niin kuin, että mikä kans luo sitä itsekriittisyyttä tavallaan, niin viimeisimmät parisuhdetta, joissa mä oon ollut, niin mua on petetty niissä, niin sitten mä en ole sen takia muutamaa vuotta ollut missään parisuhteessa. Ja sitten se kans, niin kuin, kun mä olin silloin läskitieksi, niin sit se heti ajatus menee, että sua petettiin, koska sä oot paskan näköinen ja läski. Niin sitten se tavallaan kans niinku luo sitä itsekriittisyyttä, että pitää ajaa niinku itteensä eteenpäin sitä kuntoa ja tälleen. Että näyttää ainakin omaa silmää paremmalta. Mitä isompi lihaksikkaampi, sen parempi omasta sen mielestä. Niin jotain tämmöisiä ajatusmalleja siellä ajahuaskassa voi tulla tiedä sitten ja ymmärtää, että miksi vaikuttaako ne vielä sun ajatusmalleihin ne edelliset suhteet ja kaikki tämä, että toivotaan, että se menee hyvin. Onko teillä vielä kuuntelijoille jotain vinkkejä, elämän ohjeita tälle niin kuin kerrottavana, haluatte sanoa terveisiä tai mitä ikinä, vapaa sana. Riku voi aloittaa, Roni voi miettiä. No, kiitos mun vanhemmille, jotka on kuitenkin tukenut mun kehonrakennusta tosi paljon, että ja mun perheelle, että silloin kun mä sanoin, että musta tulee kehonrakentaja. Mä vaan päätin, että mä olin ihan paskan näköinen vielä silloin, mutta mä vaan totesin, että joo, mä haluan tehdä kehonrakennusta, miksei. Niin sitten äiti aina kokkas mulle kanat ja riisit ja auttoi mua siinä ja näytin poseerauksia porukoille ja sitten ne sanoi, että joo, toi näyttää hyvältä ja tota pitää kehittää. Ja en tiedä, jotenkin vaikka
lapsuus saattoi olla sille, että mulle on tehty vähän ankariin, niin kuitenkin, että mulla on tosi hyvät välit mun vanhempia, että ne auttaa mua tosi paljon ja tukee mua. Ja, että ilman niitä mä en olisi välttämättä päässyt näin pitkälle. Että iso kiitos ystäville ja perheelle, että on aina tukenut mua. Roni? En mä tiedä. Ei mulla varmaan oikein mitään sanottavaa. Roni on vähän tommonen vähäsanaisempi mies, että sitten joutuu aina vähän kaikki kaivelee, niin kuin tuossa silloin kisadiet, tai ei kisadiet, vaan yhdellä dietillä, jos tuli kysellä, no vituttaako se yhtään, niin Roni, no joo, ehkä vähän se, niin kuin, että Roni on sellainen kylmäpäinen tyyppi, eikä halua turhaan valittaa, mutta se on sun semmoinen hyvä työkalukin omalla tavalla, että sä et turhasta valita ja murjota vaan, sä vaan niin kuin meitä teet, mikä on pakko niin sanotusti. Mä haluan kiittää teitä molempia siitä, että te olette tullut mun valmennukseen, te olette olleet ihan huippuvalmennettavia, että kaikkien valmennettavien kanssa ei aina todellakaan mene näin hienosti kuin teidän kanssa, ja on ollut kiva olla apuna tässä teidän muodonmuutoksessa, ja on ollut mahtavaa se, että mä oon saanut niin kuin tehdä omaa ammattitaitoa ja antaa sitä tietoa, te olette luottanut mun ammattitaitoon, että ette ole hirveästi epäillyt, vaan jos mä oon sanonut jotain, niin te olette vaan ollut silleen, yes sir, let's do this. Netti taisi katkea. Älä jaksa. Mulla ainakin katkes. Ei, mulla toimii. Okei, Rikulta poikkes. No mutta eipä mitään. Jatketaan tästä sitten valmennusten parissa ja ollaan yhteyksissä. Ja kiitokset teille osallistumisesta. Kiitos Roni ja kiitos Riku.